Hei, tässä videossa opit puhumaan sujuvaa suomea näiden lauseiden avulla. Jos harjoittelet tällä treenillä joka päivä, puhut askel askeleelta varmemmin ja nopeammin. Kuuntele toisiinsa liittyviä, luonnollisia lauseita ja toistat ne heti perässä. Sanon jokaisen lauseen kahdesti, jotta harjoitat puhevirtaasi. Puhu ääneen ilman pitkiä taukoja. Toista tämä harjoitus päivittäin, jotta sinusta tulee oikeasti sujuva. Tekstitys auttaa sinua ymmärtämään. Oletko valmis? Joka päivä puhun vähän suomea. Joka päivä puhun vähän suomea. Suomi on osa päivittäistä rutiiniani. Suomi on osa päivittäistä rutiiniani. Aamulla aloitan muutamalla lauseella. Aamulla aloitan muutamalla lauseella. Toistan lauseet ääneen ja selkeästi. Toistan lauseet ääneen ja selkeästi. Puhun rauhallisesti, mutta ilman pitkiä taukoja. Puhun rauhallisesti, mutta ilman pitkiä taukoja. Yhdistän useita lauseita toisiinsa. Yhdistän useita lauseita toisiinsa. Ensin opin uusia sanoja, sitten käytän niitä. Ensin opin uusia sanoja, sitten käytän niitä. Kerron joka päivä pienen tarinan. Kerron joka päivä yhden pienen tarinan. Kuvaan, mitä tein tänään. Kuvaan, mitä tein tänään. Ajattelen suoraan suomeksi. Ajattelen suoraan suomeksi. Teen virheitä ja puhun silti eteenpäin. Teen virheitä ja puhun silti eteenpäin. Päivä päivältä puhun suomea sujuvammin. Päivä päivältä puhun sujuvammin. Tavoitteeni on puhua luonnollisesti. Tavoitteeni on puhua luonnollisesti. Käyn joka päivä lyhyen keskustelun. Käyn joka päivä lyhyen keskustelun. Esitän yksinkertaisia kysymyksiä. Esitän yksinkertaisia kysymyksiä. Vastaan kokonaisilla lauseilla. Vastaan kokonaisilla lauseilla. Käytän sanoja kuten ja, mutta ja koska. Käytän sanoja kuten ja, mutta ja koska. Selitän mielipiteeni kahdella lauseella. Selitän mielipiteeni kahdella lauseella. Tänään olin väsynyt, mutta harjoittelin silti suomea.
Tänään olin väsynyt, mutta harjoittelin silti suomea. Eilen katsoin elokuvan. Eilen katsoin elokuvan. Huomenna harjoittelen lisää. Huomenna harjoittelen lisää. Kuvaan päiväni askel askeleelta. Kuvaan päiväni askel askeleelta. Puhun vähän nopeammin kuin ennen. Puhun hieman nopeammin kuin ennen. Kiinnitän huomiota selkeään ääntämiseen. Kiinnitän huomiota selkeään ääntämiseen. Luotan puheeseeni. Luotan puheeseeni. Joka päivä huomaan edistykseni. Joka päivä huomaan kehitykseni. Ennen pelkäsin puhua. Ennen pelkäsin puhua. Tänään puhun paljon vapaammin. Tänään puhun paljon vapaammin. Eilen puhuin pitkään suomea. Eilen puhuin pitkään suomea. Keskustelu oli todella hyvä. Keskustelu oli todella hyvä. Huomenna harjoittelen taas. Huomenna harjoittelen taas. Ensi viikolla puhun vain suomea. Ensi viikolla puhun vain suomea. Kuinka usein harjoittelet suomea? Kuinka usein harjoittelet suomea? Miksi haluat puhua sujuvasti? Miksi haluat puhua sujuvasti? Haluan puhua varmasti ja spontaanisti. Haluan puhua varmasti ja spontaanisti. Kerron päivästäni. Kerron päivästäni. Yhdistän lauseeni toisiinsa. Yhdistän lauseeni toisiinsa. Jatkan puhumista, vaikka mietin. Jatkan puhumista, vaikka mietin. Pian puhun jo ihan luonnollista suomea. Pian puhun jo ihan luonnollista suomea. Tänään puhuin kollegan kanssa. Tänään puhuin kollegan kanssa. Selitin hänelle projektini. Selitin hänelle projektini. Sen jälkeen kirjoitin sähköpostin. Sen jälkeen kirjoitin sähköpostin. Ennen käytin lyhyitä lauseita.
Ennen käytin lyhyitä lauseita. Nyt puhun pidempiä lauseita. Nyt puhun pidempiä lauseita. Huomenna käyn keskustelun. Huomenna käyn keskustelun. Ymmärrätkö minua hyvin? Ymmärrätkö minua hyvin? Kyllä, puhun selkeästi ja kuuluvasti. Kyllä, puhun selkeästi ja kuuluvasti. Jatkan puhumista, vaikka teen virheitä. Jatkan puhumista, vaikka teen virheitä. Kun teen virheen, korjaan itseni. Kun teen virheen, korjaan itseni. Harjoitus tekee minut yhä varmemmaksi. Harjoitus tekee minut yhä varmemmaksi. Suomea puhuminen on tullut tavakseni. Suomea puhuminen on tullut tavakseni. Kuvittelen puhuvani sujuvasti. Kuvittelen puhuvani sujuvasti. Aamulla kerron, mitä aion tehdä. Aamulla kerron, mitä aion tehdä. Suunnittelen päiväni suomeksi. Suunnittelen päiväni suomeksi. Illalla kerron päivästäni. Illalla kerron päivästäni. Käytän pieniä yksityiskohtia lauseissani. Käytän pieniä yksityiskohtia lauseissani. Viime viikolla opin paljon. Viime viikolla opin paljon. Se auttoi minua paljon. Se auttoi minua paljon. Ensi kuussa puhun sujuvammin. Ensi kuussa puhun sujuvammin. Mitä opit tänään? Mitä opit tänään? Miksi harjoittelet joka päivä? Miksi harjoittelet joka päivä? Harjoittelen, koska haluan olla parempi. Harjoittelen, koska haluan olla parempi. Reagoin spontaanisti kysymyksiin. Reagoin spontaanisti kysymyksiin. Aloitan päälauseella. Aloitan päälauseella. Sitten lisään sivulauseen. Sitten lisään sivulauseen. Näin puhun joka päivä sujuvammin. Näin puhun joka päivä sujuvammin.
Ennen olin hermostunut, tänään olen rauhallinen. Ennen olin hermostunut, tänään olen rauhallinen. Alussa puhuin hitaasti, nyt puhun nopeammin. Alussa puhuin hitaasti, nyt puhun nopeammin. Ennen lauseeni olivat lyhyitä, nyt ne ovat pidempiä. Ennen lauseeni olivat lyhyitä, nyt ne ovat pidempiä. Teen virheitä, mutta puhun silti. Teen virheitä, mutta puhun silti. Harjoitus on tärkeää. Harjoitus on tärkeää. Askel askeleelta tulen paremmaksi. Askel askeleelta tulen paremmaksi. Minun mielestäni päivittäinen puhuminen auttaa. Minun mielestäni päivittäinen puhuminen auttaa. Esimerkiksi kerron päivästäni. Esimerkiksi kerron päivästäni. Toisaalta opin sanoja, toisaalta puhun vapaasti. Toisaalta opin sanoja, toisaalta puhun vapaasti. Lopuksi ratkaisee puhuminen. Lopulta ratkaisee puhuminen. Ajan myötä se helpottuu. Ajan myötä se helpottuu. Tavoitteeni on puhua sujuvaa suomea. Tavoitteeni on puhua sujuvaa suomea. Todella hyvin tehty. Näillä lauseilla harjoitat puhevirtaasi ja tulet askel askeleelta sujuvammaksi. Jos toistat tämän treenin joka päivä, puhut varmemmin ja nopeammin. Muista, ei täydellisyyttä, vaan säännöllistä puhumista. Yhdistä lauseesi, kerro pieniä tarinoita ja puhu ääneen mukana. Näin suomi tulee osaksi arkeasi. Jos pidit videosta, anna tykkäys ja kirjoita kommentti. Kerro kuinka usein puhut suomea viikossa. Tilaa kanava ja treenaa kanssani. Nähdään seuraavassa videossa.